Nermusta pulloon. Se olisi uusi vuosi. Uudet kujet ja uusi mie. Mikäli se klikkaisi tähän videoon ensimmäistä kertaa, niin heippati, minä on Suski. Ja minä näytän yleensä melko pitkälti aina tältä. Koska minä on kaikesta huolimatta tämmönen utelias tappaus ja minulla avautui ihan mahtava tilaisuus kokeilla jotain aivan erilaista. Niin minä tartuin tähän videoon kaksin käsin ja nyt te sitten pääsette näkemään, jotta miltä minä näytän ilman näitä turparautoja ja ilman sotamaskeja ja aivan päinvastaisessa tyylissä. Otetaan nämä maskit kuitenkin eka pois. Äpäpäpäpäpä. Nyt joku roti hei. Lävistykset kans. Kuka siellä oikein puhuu? No kai me nyt sitten. Niin kuin nyt, jos ikinä, mie en näytä yhtään iteltäni. Pikku disclaimerin pakko antaa tässä välissä, siis mie meikkaan yleensä nyt tälleen. Tällaiselta etäisyydeltä. Ja sen lisäksi me en ole koskaan tehnyt tällaista tavallista meikkiä, joten me jouduin selaamaan Instagramia ainakin puoli tuntia muun muassa ihan mun meikkivideoita läpi sen tää varten, että ne osaa meikata. Niin. Tästä tulee mielenkiintoista. Ekana me pitää tehdä jotakin tälle naamalle. Niin oikaisin vähän ja laitoin ennen videoa jo silmäprimerit ja kasvoprimerit ja ton perusmeikkipohjan, koska miksei. Mut sitten tää contour. Oi voi. Ihan tämmönen perusarkkimeikki vaan, että normisettiä tämmönen koolkille. Sitten highlighteri. Herran jumala, minkä näköinen nainen. Sitten vielä vähän puuteri. Tää seuraava vain minua pelottaa oikeesti kulmakarvojen tekeminen. Osaako me tehdä edes tavallisia kulmakarvoja? Eiks ruskeat kulmakarvot yleensä sovi ruskeitten hiuksien kanssa? Taas mennä tulla vihaviilta. Onneksi tää ei oo kukaan kieltänyt, ettei mustaa saisi käyttää ollenkaan. Ihan hirveet nämä mun kulmakarvot, niin kestävin osaa. Sitten ne instatytöt vissiin korostaa kulmia jollain contour-värillä tälleen. Tää nostaa niitä jotenkin silleen esille. Me kokeilen ruskean väristä meikkiä, siis silmämeikkiä. Me en oo koskaan käyttänyt ruskeata luomiväriä. Että näin. Vanhat tutut Lokin paskat. En ymmärrä, kun kaikki nämä meikkivaiheet näyttää niinku Instagramin niiltä tytöiltä seurattuna siltä, että ne tekee sen jotenkin tosi näppärästi sillä, että niillä ei oo kun suitsaita se meikki on sitten valmis. Sitten kun ite rupeat tekemään, niin tähän meikkaamiseen menee varmaan 5 kertaa enemmän aikaa ensinnäkin ja sitten lisäksi se lopputulos on vähän semmoinen. Oot sitten meikannut. Jotenkin hävettää sanoa, että me käytetään tässä toisessa inspiraationa Ida Amandaa ja jos tää lopputulos on tämmönen malli ja klooni, niin hienosti meni. Nyt meni muuten väärään kohtaan. Ei mä pitänyt sitä tonne laittaa. LOL! Mihinkäs me laitankaan sitä? Me laitan sitä tuohon väliin. Kuka sanoi, että poskipuna voisi olla mukaan myös luomiväri? Oho, onpa se bling bling! Tää on hirmukin maltavaa, herranen aika. Joku fiksumpi tietysti ehkä haviks blendaussiveltimä, mutta mie ei jaksa. Millaista? Tekoripset puuttuu. Sillä aikaa kun tekarit kuivuu tuossa mukavasti, niin me otan vähän poskipuna. Tup. Oho, nyt taas muuten mennään aika reilusti. Mitähän paljon tätä pitäisi laittaa? Apua, mikä läntti! Sitten. Tää vaihe silmämeikin tekemisessä on kyllä ihan saatanasta. Miksi muuten
naiset pitää aina suuta auki silloin kun ne laittaa ripsaria. Hän ei suuta. Sitten tästä Shushkin erikoismerkistä puuttuu vielä huulet. Nykyään on muotia nää overline-sydämit. On muuten maailman tyylisin kynä. Tämmöisellä ihanalla nude-sävyllä tietenkin. Jo meikkihän alkaisi olla tältä erältä selvä. Takuuteltu niin sanotusti. Tästä puuttuu vielä 2 asiaa, nimittäin vaatteet ja hiukset. Niille pitäisi tehdä vielä jotakin. Me teemme hiuksille tämmösen jättimäisen tuheen. Eli me letitin nämä minun rastat ja yritin saada ne mahdollisimman päätä myöten, sillä me saan tällä kertaa päähäni jotain muuta kuin rastaa. Nimittäin tavallinen lukija ei olisi mitään ilman oikeanlaisia hiuksia. Tässä on kirjo. Mie sain Pirjon sen nimiseltä yritykseltä kuin Donalway Hair. Eli he lähettivät minulle tätä videoa varten nimenomaan peruukin, jota minä saan tässä kokeilla vähän erilaisilla lookin kerran. Tää perukki löytyy tämän näköisenä heidän sivuiltaan. On vähän erinäköinen luonnossa kuin siellä. Tää on myös paljon paremman näköinen IRL. Tässä vaiheessa joku voi miettiä, että onko oikeasti mahdollista laittaa rastojen päälle perukki? Eli kyllä on! Eli kun tekee rastosta tämmösen tiukan nytterön, joka mahtuu sinne wig capin alle, niin kyllä se on mahdollista. Näitä wig cappeja saa siis eri kokoisina ja minulla nimenomaan niin kuin arvata saattaa on tässä koko large. Eli mahdollisimman iso se tonne päähän jäävä hattuosa. Tää perukki saapui minulle Kiinasta alle viikossa. Siis minä sain tilausvahvistuksen perjantaina ja tää oli tiistaina jo tullut meille kotiovelle. Niin kuin voitteko kuvitella? Suomen Posti saisi todellakin ottaa tästä mallia, koska me oli oikeasti lentää siis ihan kirjaimellisesti perseelle, niin kuin me sain tän perukin noin nopeasti. Me en ole ikinä saanut mitään tavaraa Kiinasta alle 2 viikossa, joten miten se voi olla mahdollista? Tää perukki on lace front wig, eli tästä pitää leikata ennen käyttöä tommonen harso eestä pois. Mikä käytä ihan tommosia kynsisaksia, koska ne on kaikista terävimmät. Ja tälleen kun vähän kiristää tuota verkkoa toisella kädellä kun leikkaa, niin sen saa aika näppärästi napsittua poikkeen. Laitetaan Pirjo päähän! Ennen kuin laittaa perukkia päähän, pitää laittaa ensin hiusten päälle tämmönen verkosta tehty seksikäs kondoomi. Ja niin kuin näette, niin kaikki minun rastat mahtuu tänne alle, joten nämä lace front perukithan pitää asettaa sillä lailla, että se jakaus olisi mahdollisimman lähellä omaa jakausta, normaalia jakausta. Ja minulla normaali jakaus sattuu tulemaan yleensä aina tästä sivulta päin. Minusta tuntuu, että hukuun tänne hiuksia alle. Ja koska näissä perukeissa on lace front, tässä eessä on verkkoa vielä, se halutaan peittää. Me otan tätä samaa korostusainetta, mitä minulla on tässä ylhäällä. Ja te pyytää sitä tänne. Mie teen tätä sen takia, että saatais mahdollisimman hyvin tää verkopari mätsäämään tätä minun omaa ihoa, että siitä ei näkyisi semmoista hillitöntä rajaa. Nyt se on aika lähellä. Sitä perukki kiiltää vielä aika lailla. Me haluan poistaa tästä vähän sitä ylimääräistä shinyä tällaisella kuiva shampoo Original Batiste. Eli sitä kun vähän hympsyttää sekaan, niin se poistaa semmoset enimmät kiillot. Ja sitten me saankin vaan leikkiä tällä tukalla niin kuin minä haluun. Minä ajattelin, että minä teen tästä vähän sellaisen pikkasen tyttömäisemmän. Nyt tää minun muutos kootista tavalliseksi on sitten valmis. Piirsin vielä itselleni vähän pisaamia ihan vaan koska voin. Tässä luukissa minulla tulee jotenkin automaattisesti kaikkiin kuviin tää poseeraus. Dogfish! Tää video on tärkeä muistutus minulle itselle siitä, että itsensä toteuttaminen ei ole tässä elämässä todellakaan mikään itsestäänselvyys. Se, että työ ajattelette tästä minun nykyisestä luukista todennäköisesti silleen, että voiko se olisi niin paljon kauniimpi? Se olisi kyllä niin paljon nätimpi tommosena hyi mikään goottityylisuudelle sovi. Niin kannattaa muistaa, että tää tyyli ei tunnu minusta ollenkaan omalta. Jos minä joutuisin tällaisessa luukissa lähtenemään oikeasti ihmisten ilmalle, niin me todennäköisesti kiemurtelisin koko ajan epämukavana, koska minulla ei ole tällä hetkellä ollenkaan kotoisa olo itteni kanssa. Yläasteen lopulla muut ihmiset yritti jatkuvasti ahtaa minua johonkin tiettyyn muottiin ja jotkut mulkut yrittää ahtaa edelleenkin. Ja silloin minä vasta pysähdyin miettimään, kuka minä oikein olen? Tää olen mie. Kaikki mitä tuo nyt ruudussa näette, mie en oo tällainen ihminen. Tää ulkonäkö ei tuo ollenkaan millään tavalla mun persoonallisuutta esille. Vaikka mie saisin tavallisen näköisenä varmasti paljon enemmän hyväksyntää kuin tämän näköisenä niin kuin me nyt on, eli goottityylisenä.
Niin haluanko me tehdä sitä itselleni, että rupaisin muuttamaan omaa minuuttani, vaan sen takia, että jotkut muut ihmiset haluais minun tekevän niin. No en todellakaan. Tällä videolla minä pyrin avaamaan aihetta ulkonäköön kohdistuva arvostelun suhteen. Kannattaa muistaa, että vaikka tämä luukki näyttää monen silmissä tosi oudolta, erikoiselta tai jopa pelottavalta, niin tää on minulle täysin tavallinen. Miksi se ei voisi olla vaan normaali? Jos joku ei hyväksy sitä millaiselta se näytät tai rupeaa kyseenalaistamaan sinun omia valintoja ulkonäön suhteen, niin minun mielestä niille ihmisille voi olla ihan vaan silleen, että Toodaloo, motherfucker! Hey, näinkö se mökki se sitten, jos ei kelepaa tämmösenä. Mikäli susta tuntuu, että sun lähipiiri ei oikeasti ymmärrä yhtään, mitä sä ajattelet tai mistä sä tykkäät, niin kannattaa muistaa, että maailmassa on varmasti tuhansia tai jopa satoja tuhansia ihmisiä, jotka tykkää samoista asioista kuin sie. Ne ei vaan välttämättä löydy just sun lähipiiristä. Minun mielestä se on oikeasti jo aivan jättimäisen halinarvoinen saavutus, jos pystyy tässä kieroutuneessa maailmassa sanomaan olevansa onnellinen omana ittenään. Ei ole oikeasti mitenkään hirveän helppoa välttämättä elää omana ittenään onnellisena, kun joka ikistä tuutista tulee erilaista tietoa siitä, miltä sun pitäisi näyttää, mitä sun pitäisi käyttäytyä, miten sun pitäisi elää ja minkälaisia harrastuksia sulla pitäisi elämässä olla. Eli suomeksi sanottuna media yrittää tunkea meille koko ajan väkisin sellaista tiettyä ajatusta siitä, minkälaisia ihmisiä meidän pitäisi olla. Ja sit sieltä jostain välistä meidän pitäisi sukkuloida tälleen yrittää etsiä sitä omaa tietä. Myö ei nähdä enää seuraavassa videossa. Mutta myöpä nähdään! Jei. Jos tykkäsit tästä videosta, niin anna tälle ihan jättimäinen peukku. Se merkkaisi minulle tosi paljon. Myö nähdään tuttuun tappaan sitten seuraavalla videolla, joten kiitos aivan älyttömästi kun katsoit. Sä näytät ihan Friendien Racheliltä. Eikä! Kyllä. Ehkä se onkin sitten se alter ego.